Eli jos ajaudutaan kriisiin, jos talous ei kehity vakaasti, niin silloin poliitikkojen prioriteetit ja myöskin kansalaisten, se mitä pidetään tärkeänä on se, että säilyy työpaikka tai että on elvytysmahdollisuuksia tai jotain muuta, mutta siinä kyllä helposti unohdetaan niin sosiaaliset näkökohdat kuin sitten ympäristöpolitiikkaa, että ne jäävät sitten ikään kuin taka-alalle. Ja todellakin, että, ja tässä pitää valjastaa teknologia ja markkinavoimat niin, että suhteelliset hinnat muuttuu. Silloin kuluttajat valitsevat toisella tavalla, yritykset valitsevat enemmän ekotehokkuutta ja silloin tutkimus keskittyy siihen, että synnyttää innovaatioita, jotka ovat ympäristöystävällisiä. Tämä on kaikki mahdollista, mutta siihen täytyy vain panostaa riittävän päättäväisesti. Ja siinä se meidän ongelma on, että poliittista tahtoa ei ole ollut. Siinä tarvitaan päätöksiä ylätasolla, poliitikkojen keskuudessa maailmalla, mutta täytyy sanoa, että se lohdullinen piirre tässä, joka antaa ikään kuin aihetta uskoa, että ehkä tässä nyt vielä voidaan jollain tavalla onnistua, se on se, että kansalaiset hyvin laajasti kuitenkin nyt ovat alkaneet sitä vaatia.